Nyt hypähdämme muutama sata vuotta taaksepäin, eli yritämme olla tämän tilaisuuden otsikon mukaisesti erityisesti nyt mukana Medieval Folk, ja menemme trubaduuriaikaan 1200-1300-luvulle parin biisin ajaksi. Ja ensimmäinen kappale on ehkä tunnetuimmista trubaduureista Rimbaud Vaqueiras, 1200-1300-luvun puitteissa elänyt muusikko, ritari, jolta jäi erinomaista tavaraa, musiikillista tavaraa myös meille tänne myöhempien aikojen pyhille. Kalendamaja. Ei toukokuun ensimmäinen päivä, eivätkä pyökin lehdet, eikä lintuin laulu, eivätkä miekkailija voi miellyttää minua, arvostavattava ja iloinen nainen. Ennen kuin saan viestin sukkelaan, itse teiltä kaunokaisilta kertomaan minulle uudesta nautinnosta ja ilosta, jotka rakkaus tuo minulle, jolloin minä kiiruhdan luoksenne, uskollinen nainen, ja tuo kateellinen lankeaa ahdistukseen ennen kuin jätän teidät. Ajani fullsiden fajari, tjolta selvintu flors de klaja. Men peskmin plaja, brots donna jaja, krakunis nelmessa itseraja. Del postre pelkot vemre traja, pia sterno velnu amos matraja. Ei jaja, ei en traja, vas rogdom naveraja, ei jaja. Det flyger lys mot den hansken raja. Majanen fulls de fajari, tjanat sehens i flors de klaja. Rättna klaja, brons donna klaja, som kodis nelve sajter aja. Del bortre pelkot seren klaja, vi sker no velku amors mataja. Eja, jam, brons donna, donna pera, es jaja de klaja. Kiitoksia.